I'm a limping, drunk, stinking skunk. Rob that house with a sinking punk. Flip a script like a wrist when I stick it in a pocket while I'm broke as a bitch, man. I'm never gonna stop it. I'm a master criminal, plaster miracle. Stage our bank, make a mass hysterical. Snow to the streets, never better than me. I got the donut cheese, feta cheddar and brie. I'll be by the window, waiting on my tiptoes. I'll be by the window, watching as the wind blows. I'll be by the window, waiting on my tiptoes. I'll be by the window, watching as the wind blows. Bye, bye. Cause ain't no playgrounds for old fights. Kids could be fucked with those golf carts. Cigarettes, coffee and cold hearts. Never really hit it out of ballparks. Kids having nightmares today. Jobs, diploma and that. They just wanna stay lost. Chase your dreams, the illusion of freedom. And those who don't make it out of their shoes and be dumb. No tight, dash the fire chain, brain rook on the blue light pacifiers. Classic, they're using brain fog hypnosis. It's focused on kids, teens, and doses, sick doses. The freaking rodent, sticking noses in our damn mind. Show no more that it's changed, should be anti. Not a matter of blaze, but instant gratification. It's all of this drive you crazy. I by the window, waiting on my tiptoes. I by the window, watching as the wind blows. I by the window, waiting on my tiptoes. I'll be by the window, watching as the wind blows. Bye, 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 bye. Miksei muuten Valtteri tuu koskaan meidän kanssa? Pidettiin ihan se juttu. Te oot ollut yhdessä jonkun vuoden, mä oon nähnyt sen ehkä kerran. Kahdesti. Kerran kunnolliselta vappuja lasketa, kun mä olin silloin niin kännissä. Onko se liian hetero meidän huidaskolmikon kanssa? No ensinnäkin se on bi, eikä hetero. Ja se Sale pelkää teitä, I wonder why. Ja en mä tiedä, musta on ihan kivakin, että se pysyy erillään mun muusta elämästä, ettei musta tuu ihan riippuvainen sit. Mut miten sit se Tinder-match, kelle silittelit? No, sen on jotenkin vaikea hyväksyä, että se olisi muun sukupuolisen kanssa edes silleen seksuaalisesti. Ei ansaitse sen mun aikaa. Haluatko muuten tätä glitteriä? No, voit sä laittaa, mut älä tee liian euforiaa. Rakas, jos sulla on glitteriä naamassa, niin sä oot automaattisesti euforia-fani. Mä vihaan euforiaa. Euforia bängäisi ilmaista kaikkea problemaattista. Ei ollut mustikkalonkkua. Mitä sä ostit? Oikeesti? Päästäkää mut pois täältä, mulla on parempaakin tekemistä. Tiedät kyllä missä saat mut syttyy kirkkaammin kuin mikään keikkavalo. Mun avoin ovi, just pääsee aina pakoon. Haluun tukehtua sun hajuun, kun savukone sopuun. Haluun tuntea sut paremmin kuin kukaan muu. Mene nyt käymään vessassa. Ei älä mee! Kyllä mä nyt menen. Okei.
Sori. Saanko mäkin? Oh my god, moi! Noora! Hei, ihanaa, että jostain tosta tuli tää. Siis joo, me tultiin vasta äsken, mut niinku mä en kyllä nähnyt ketään muita meidän koulusta tuolla sisällä. Toi Lea vaan sanoi, että ootte täällä. Mitä menee? Juna just häippäsi johonkin ja Eiron kanssa just tossa hiitettiin Leinosen asuille. Ja Leinonen on... Fyssamaikka. Ei kun se siis joo, oikeesti sen asut on niin out of pocket. Mulla on ikävä sitä. Mulla on louki ikävä koulu. Hyi vittu, lopettakaa. Mun pitäis lukea syksyn kirjoituksia, niin älkää aloittako. Hei, oisko kellään tampponia? Mulla on, mut mun laukku on tuolla keittiössä. Saisiks mä? Joo, totta kai. Käy vaan hakee. Muistatko, kun TikTokissa oli viime vuonna se iso kohu siitä, kun se yksi transnainen piti aina tamponeen mukaan, vaikka se ei ollutkaan käynyt niinku korjausleikkauksessa. Ja sit niinku kaikki vaan jonkin takia kyseenalaisti sitä ihan sikana, vaikka se vaan niinku halusi olla mukava ja pitää niitä mukaan, jos joku muu tarvis. Joo, muistan. Siis mua vitutti ihan sikana se keskustelu, koska silleen ketä leikit oikeesti häiritsee tollaset jutut niin paljon? Tuli vaan mieleen tosta. Joo, no transnaiset saa niinku muutenkin ihan liikaa paskaa. Jep. Ja silleen niinku naiset muutenkin. Vituttaa vähän kun maailman koko ajan meitä vastaa. Niin, tai no siis mähän on itse genderqueer, mut joo. Sori. Mitkä sun pronomit on? They ja she. Oikeesti sama. Tai silleen sama mut niinku toisinpäin. Nice! Mut hei, oot sä niinku written by a man or a woman? Jep. Tai onks sulla niinku hyvä back profile? Vai pitäisikö sun käydä nenäleikkauksessa? Ei mut hei sori, et sä edes voi, koska sit sä et oo tarpeeksi natural, tiiäks? Jep. Vitun patriarkaatti. Legit. Ihanaa, kiitos. Ja näinkö kun Aatu vielä jauhaa siihen jotain? Mä niin vihaan meidän kouluun. No legit! Meillä kävi kerran silleen. Hi! Hi! Sup? Hi, nice to meet you. Hi, I'm Jona. Nice to meet you. Yeah, she's new. Hi. It's they. They what? That's my pronoun. Right. I'm non-binary. Oh, okay, cool. So, how's the party? It's alright. I mean, we found Jona. She actually found us drinking in the bathroom. No, se oli kyllä perseestä, mut eipä mitään. Ei, mut mä oon silti pahoillani, että sä oot joutunut kokea jotain tollasta. No, ei se, pikkujuttu vaan. Mut ei kerro nyt jotain susta, kun mä vaan tässä jaarittelen. No, mä kasvoin Vantaalla, hyi. Mä asuin eka Ylästössä ja sit me muutettiin Myyrmäkeen, kun mä olin 8. Älä kysy miksi. Mä rakastan hissaa. Ei, mut kerro mulle jotain niinku vaan susta. Tai niinku jotain, mikä erottaa sut muista. Tai joku asia, mistä sä oot tosi itsetön. En mä tiedä. Musta tuntuu, että mä oon tosi hyvä kommunikoimaan ihmisten kanssa. Ja mä oon tosi rehellinen. Ja ehkä kans jotenkin mä oon ylpeä siitä, kuinka hyvä mä oon tekee kompromisseja. Mä halusin olla ison toimittaja. Ja mä rakastan tehdä dragia. Mä teen maailman parhaita mokkapaloja. Sä oot upea. Voidaanko mennä? Kui? Eiku voidaanko nyt vaan mennä? Miksi nyt jo? No vittu, mä menen sit yksin. Hei Venaa!
Mun pitää mennä. Mä snappaan sulle. Leo, lähdetään. Nyt jo. Joo, jonolla on joku. Mikä on? Mulla oli täydellinen keskustelu ihanan tyypin kanssa ja sit meidän piti lähteä, koska sä halusit ja nyt sä et edes suostu kertoa mulle, että miksi. Jona. Jona. Jona! Mua vituttaa, kun joka ikinen kerta, kun mä ajattelen, mä teen jotain tai sanon jotain, mä en vittu kuitenkaan tee, koska mua ahdistaa, että kukaan ei näe mua semmoisen kuin mä oon. Ja minut tahansa mä meenkin, niin aina pitää vittu väärin sukupuolittaa. Mua vituttaa, kun mut nähdään tyttönä. Anteeksi, en mä tajunnut. Välillä musta tuntuu, että tässä maailmassa on tasan 2 ihmistä, jotka näkee mut itteni, eli te 2. Jos sä et oikeesti tajusta, niin painun vittuun. No anteeksi, en mä voinut tietää ennen kuin sä sanoit ja totta kai mua vitutti, kun sen Nooran kanssa oli superkiva jutella ja sit vaan piti yhtäkkiä lähteä. Mä tajun, mutta olisi ollut tosi persees lähteä sieltä yksin. Et sä oo ikiin yksi, jos musta ja Leasta on kyse. Eiks niin, Lea? Lea. Oot sä tyytyväinen meidän suhteeseen? Oon. Mä oon koko ajan ollut. Miltä susta tuntuisi, jos mä en oiskaan? No, totta kai se tuntuisi pahalta. Mut ei sille kai voi mitään. Et sä oo. Ai mitä? Tyytyväinen meidän suhteeseen. En. Okei. Osaatko sanoa miksi? En. Tai musta tuntuu, että mä oon vaan parempi versio itsestäni ilman sua. Ja kun musta tuntuu, että mä oon koko ajan ihan vitun sekasin. Kun rehellisesti, vaikka meidän suhde on ihanaa ja sä oot ihana, niin mä oon koko ajan sellaisessa vitunmoisessa lukossa. Ja musta tuntuu, että mä oon ihan liian riippuvainen susta ja kaikesta tästä. Onks jotain, mitä mä voisin tehdä? En mä usko. Haluatko sä vai ottaa taukoa meistä tai jotain, jos sua aistaa? Ehkä. Tai ehkä mä vaan haluan erota. Okei. Anteeksi. Ehkä täytin mun toivein. Täytin mun toivein.
mutta mulla on muitakin. En oo susta riippuvainen. Vuodessa on vara, mistä valitaan valikoimasta, jossa sentit venys sangollisiin. Vuoristoradassa vauhti kovenee, mutta minuutissa sonoi uudelleen. Kylläkin on vara valita huvituksista, joita tarjotaan loputtomiin. Viimeisen kolikon laitoin koneeseen, silti porteista sisälle astun aina uudelleen. Ostin vitosella kilokaupalla tavaraa, pinkkiä keltaista pasteliväristä makeaa. Peräkoneesta oli haalea hettä loppunut, mutta kassalla kohdattu hymy sai sokeriruokapellotkin tanssimaan. Valikoimasta, jossa sentit veny rekallisiin. Hetki ja huuma yllä Helsingin, mutta minuutissa se on ohi kuitenkin. Kylläkin on vara valita alennuksista, jotka tanssittaa kierteisiin. Lupausten lukoista mustiin aukkoihin, silti porteista sisälle astun aina kuitenkin. Ostin vitosella kilokaupalla tavaraa, pinkkiä keltaista pasteliväristä makeaa. Peräkoneesta oli haalea hettä loppunut, mutta kassalla kohdattu hymy sai sokeriruokapellotkin tanssimaan. Sai sokeriruokapellotkin tanssimaan. Sokerihampaat hunaja huuleen. Jos sä haluat kuulua joukkoon, niin sä et saa olla H&M basic, mutta sä et myöskään saa olla liian taiteellinen, että sä et oo sit sillä tavalla basic. Sun pitää aina keksiä jotain uutta, mutta uudenkin keksiminen on basic. Jos somessa ei ole tarpeeksi trendejä, mistä sun epävarmuuksista huomautellaan, niin keksipä lisää. Sun nenä on liian pieni ja liian iso samaan aikaan ja kaikilla muilla on aina vitusti hienommat meikkityylit ja asut ihan sama kuin paljon sä yrität. Sä et saa olla pick me, mutta samaan aikaan sun pitää olla ihan vitun nöyrä ja mua vituttaa, että miten tässä yhteiskunnassa kaikki on niin vitun patriarkaattista, että jostain meikkaamisestakin ihmiset oikeesti edelleen luulee, että sit tehdään vaan, että sais huomioon miehiltä.
Ja samaan aikaan silleen, mitä vitun väliä, jos mä vaikka haluankin huomioon miehiltä. Ei siinkään pitäisi olla mitään väärää. Ja sit se, että pitää olla niin woke ja defaultilla perillä kaikesta, että saa kuulua joukkoon. Ei saa tehdä virheitä eikä saa oppia. Ja mua vituttaa se, että ne ihmiset, jotka on kasvatettu ihan erilaiseen maailmaan, sit pysyy just sellaisina, koska ne vaan suljetaan ulos eikä niille sanota mitään, vaan ne jää konfrontaamatta. Ja sit niistä puhutaan paskaa, niin kuin ei toi toimi tolleen. Legit jengi on niin tekopyhiä, kun kaikki sanoo olevansa feministejä ja antirasistisia jne. Ja sit kun tulee tilanne, missä joku käyttäytyykin syrjivästi, niin sit ei ollakaan valmiit sanoa tai opettaa, vaan nimenomaan puhutaan vaan paskaa, eikä toi auta mitään. Ja se, että naisia ja rehellisesti kaikkia muitakin ei-sismiehiä laitetaan vaan kilpailemaan toistensa kanssa, koska sismiehet. Vaan koska vittu ne sovinistiset sismiehet. Mä en kestä enää. Ja mua vituttaa, että jotkut sanoo, että drag on vaan miehille. No jep. Tää on ihanaa, kun saa vaan jakaa kaikki ajatukset, eikä tarvi sensuroida mitään. Sä oot ihana. Sä oot vitun ihana. Kyllä sunkaan kaikesta tulee niin paljon kivempaa. Mua vituttaa, että kaikesta tehdään niin dramaattista. Mitä sä meinaat? No kun nytkin mä vaan haluaisin sanoa sulle, että mä rakastan sua, mutta musta jotenkin tuntuu, että mä en voi, koska me ei olla oltu kauaa tai me ei olla yhdessä tai sillä. No, mitä väliä jostain yhteiskunnan normeista? Mä rakastan sua. Mä rakastan sua. Saanko mä pussaa sua, jos on siis sulle ok? Joo. Joo. Sä oot ihana. Moi, mun on pakko tulla sanoa, että sä oot tosi upea. Mä seuraan sua TikTokissa ja tää on tosi nelo, jos sä oot hetero tai varattu, mutta haluaisitko lähteä mukaan käymään vaikka treffeillä tai jotain? Siis mä olin just miettimässä ihan samaa ja en oo hetero ja ihan mielelläni lähtisin. Oikeesti ihanaa. Onko sulla esim. Huomenna mitään? Ei oo, mut ei mulla ole nytkään mitään. Mennäänkö käymään vaikka kahvilla? Joo. Ja siis se on mun mielestä vaan pelkkää kapitalistipropagandaa ja niinku, ei mua oikeastaan edes kiinnosta mitä näillä on enää asiaan lisättävää. Varsinkin kun ne on nyt rikkonut kaikkien muiden paitsi valkoisten hetero-cis-miesten oikeuksia. Tai niinku, you know. Mä en taju miten sä lähit mun mukaan. Sä oot ihan vitun fiksu ja upea ja silleen niinku wow. Kiitos tosi paljon ja... Mut niin oot säkin. Muuten, mä en halua olla heti alkuun liian diiput. Me ollaan tunnettu tyyliin pari tuntia. Sä oot mun kämppistidessä ehkä paras ja ihanin ihminen, ketä mä oon ikin tavannut. Ja... Mä haluan vaan sanoa, että mua pelottaa yleisesti tosi paljon se, että mun sukupuolta ei yleensä nähdä oikein. Tai että nähdään tyttönä, vaikka mä oon mun sukupuolinen. Ja mä haluan vaan sanoa tämän, koska mun arvot menee mun elämässä oikeastaan muiden ihmisten eelle aina. Ensinnäkin mä näen sut ja kaikki mun muutkin NB-kaverit just sellaisina kuin ne on. Ja tokanakin mä oon pan, eli no, you know, mua ei rehellisesti kiinnosta sun tai kenenkään muunkaan sukupuolisiin itsessään, vaan just enemmän sun ajatukset ja just tää, mistä me ollaan nyt puhuttu tän 2 tunnin aikana. Sä oot tosi upea ja ei sun sukupuoli niin kuin mun päässä mitenkään vaikuta siihen, että miten mä näen sua. Kiitos, toi merkkaa mulle oikeesti tosi paljon, koska musta tuntuu, että mun sukupuolta ei useinkaan nähdä oikein. Mä kelasin, että haluaisitko lähteä mun yhdellä kaverilla runoilta tänään? Todellakin. Slay! Tai siis, toi oli kyllä aika kringe, mutta niin. Lol, kaikki on kringe. Legit. Tänään on oma itseni, tänään näen tän nälkäisen sieluni. Hiljennän maalliset haluni, päivä uusi unohdettavaa. Haluun vain hallita edes omaa maanantaita. Tuntea ja valita, mut paskaa fiilistä on vain. Miksi me ollaan täällä?
Voidaan siis kyllä mun puolesta lähteä. Hei, annetaan tälle nyt mahdollisuus. Ilta on vielä nuoria. On tää nyt parempi kuin hengaa vaan himas. Ei vittu. Nimenomaan. Ei vittu. Pyörteet palaa jollekin ajalle, ehkä esihistorialliselle, Jugend. Akanvirta, akka, minä olen se, minä on tuli, minä palaa, minä on tuli. Me olemme vastavirta, noidat, sisaret, akat. Mä niin rakastan runoja. Olemme kotonamme ja palamme kulovalkeina aamituina pitkin pitäjiä. Sulokkaat karjakot, lehmänaiset, ainutlaatuiset. Murskataan kone. Pyörteet palavat. Me sammutamme tulen. Naistyypilliset yhteen, yhdenvertaisiksi, mutta ei suinkaan yhdentekeviksi. Me emme tahdo palata. Kääntäkäämme katsomme siihen, mikä voisi olla, mikä on ja pysyy. Joo. Akanvirta on tulipalo. Minä olen pyörre. Hei, onks ihan ok, jos me lähdetään tässä Nooran kanssa? Mä käyn vaihtaa vielä mun vaatteet. Hei, Lea, pärjäätkö varmasti? Joo. Tässä taas. Vittu sä vitutat mua. Okei, anteeksi. No ei silleen, mut mä en vaan saa sua mun mielestä. Sä oot niin fucking hyvä kaikessa. Ja sulla on hauskaa ja sä sitä ja sä tätä. Ja viinaa ja paljon kavereita ja vittu kaikkea. Kun mä vaan pääsen itse tollaseen mindsettiin. Mä jään jumiin mun omaan päähän ja mua ärsyttää, kun mä tajun, mitä meidän välillä tapahtui. Ja mä en voi käsittää sitä, miten mä sut näen ja miten mä meidät näen. Ja nyt mua ahistaa nähdä sua, kun me ei olla enää mitä me oltiin. Mitä me susta oltiin? Hyviä toisillemme. Nimenomaan ei oltu. Sun mielenterveys meni vaan huonommaksi ja ei meidän kommunikaatiostakaan tullut mitään, mikä johtuu ihan myös mun omista ongelmista. Mut me rakastettiin toisiamme. Ei sillä ole väliä, jos suhde ei toimi. Niin, mut musta tuntuu, että mä olisin parempi ihminen sunkaan. Sulla oli silti joku syy erota musta. Vaikea päästä yli, kun mä näen sua. Mä voin kyllä lähteäkin, jos sulla tulee sit parempi fiilis. Ei, kun anyway, mä oon just lähtemässä. Okei. Mä lähden nyt ennen kuin mä alan odottaa enää mitään lisää. Ei. Mä lupaan, että mä en naura. Mä haluan kuulla. No olikin vaan jotain vanhoja, mitä mä kirjoitin joskus viime kevään. Ei, mutta ei sillä ole mitään väliä. Lue nyt vaan. Okei. Yksi hius sortuva yli muiden. Se ei halua pysyä kiinni. Piilossa. Olet juuri sellainen, kenelle haluaa rustata runoja, kertoa salaisuuksia. Olet lämmin ja pehmeä. Olet tehty kauniista kankaista sekä lempeistä katseista. Olet tehty naurusta ja hellyydestä. Tuntuu hyvältä. Kirjoita tarinaasi katseellesi silmiini. Et pelota. Kuiskauksesi korvan juuren on glitteriä, jota haluan käyttää meikissäni, josta haluan kirjoittaa.
Sä oot niin upea ja lahjakas. Kiitos. Sama pussaa sua. Sori, mä en tiedä, tuliko toi ihan liian yllätyksenä. Ei siis, tuo on tosi ok, mut mä vaan silleen tykkään mistään fyysisestä tai pussaamisesta tai mistään. Onko sä miettinyt, että saisit tyyliin aseksuaali? En mä oikein osaa sanoa. Mulla vaan mä en tykkää siitä läheisyydestä silleen ja mun oma sukupuoli-identiteetti on vähän silleen hakusessa, niin en mä pysty kuvittelemaan, että mä olisin jonkunkaan niin lähellä sillä tavalla. Mä en oikein niissä ajatellut tommosia juttuja. Tai silleen mä en ole ollut hirveän monenkaan fyysisesti, mutta musta tuntuu, että aina kun mä oon ollut, niin se on ollut tosi epämukavaa. En mä tiedä, voiko mulla olla sama. Ahistaako se tai tuntuuko se epämukavalta ajatukselta, jos sä mietit, että sä harrastaisit seksiä jonkun kivan tyypin kanssa? Ei silleen. Ehkä se on vaan siitä, että sulla on ollut vähän huonoja seksikokemuksia. Salee. Mulla lähtee dösä vartin päästä. No, tästä kävelee hetki, niin kannattaa aloittaa valmistautua. Mulla on ollut tosi kivaa sunkaan. Mulkin sun. Moi. Nooralla. Lol, mitä? Joo, mä seuraan sit TikTokissa. Ihanaa, hei. Joo, mä tuun jossain vaiheessa tänään käymään. Heippa. Kuka se oli? Joona. Se oli ollut jonkun Selman kanssa treffeillä. Kuulostaa kivalta. Mitä eilen tapahtui? Mä en muista yhtään mitään. No, me ei kyllä ainakaan oltu ihan koko iltaa vaan kahdestaan. Mitä sä meinaat? Me lähdettiin sieltä bileistä joskus 2 maissa, mutta me ei kyllä tultu heti meille. Mun pari frendiä tuli sit meitä vastaan ja jäätiin kai hengaan niiden kanssa. Mihin? Johonkin puistoon kai. Siis mä muistan vaan sen, että ne tarjosi meille tyyliin jotain kamaa ja mä olin eka silleen, että ei me voida ottaa. Mut musta tuntuu, että ne jotenkin sai meidät taivuteltua. Mä en oo kyllä ihan varma mistään. Mä muistan vaan sen, että mä katsoin jossain vaiheessa taivasta siellä puistossa. Mä tyyliin näin sit sut jossain vaiheessa puhumassa niiden muitten kanssa siellä kauempaan. Joo, mä en edes tiedä mikä päähänpisto sekin oli, kun me tyyliin nuoltiin niiden kanssa joku vartti. Mitä? Ensinnäkin, miten me päädyttiin ottaa jotain kamaa puoltuntemattomilta? Ja miten vitussa sulla on pokkaa nuolla joidenkin muidenkaan mun edessä? Legit ällöttävää. No kun en mä kelannut, että sua haittais, kun eikö säkin oo polyamoriasta kiinnostunut? Mä oon kiinnostunut, mutta ei se meinaa, että olisi ok, kun ei me olla puhuttu mistään tollasesta. Sä oot niin vitun raskas tällä hetkellä. Oikeesti en mä oo sulle mistään tilivelvollinen. Mitä vittua? Miksi me ollaan niin vitun tunnareita? Ei me olla, vaan kenenkaan me ollaan. Loki, mä oon ihastunut tohon Selmaan. Please, kerro meille jotain positiivista rakkaustarinaa. Meillä oli superkivaa, se on ihana ihminen, mutta mua pelottaa, kun mulle seksuaaliset asiat ja esim. Pussailu on tärkeitä ja sille ei, niin mä en tiedä, mitä tässä miettii siitä. Jos sä haluat jotain, mitä toinen ei voi antaa, niin sit sun pitää vaan oikeesti kuunnella itseäsi, vaikka se voi tuntua siitä tosi pahalta. Niin, mutta se on tosi perseistäkin kohtaa ja musta tuntuu ihan kauhealta, koska mä oon ihastunut tosi lyhyessä ajassa. Eikö se ole vähän epäreilu, että sä sit tietäisit, että sä haluisit seksiä, vaikka se ei halua? Kauhean vaikeeta. Mun pitää miettiä, että voidaanko puhua jostain muusta. Miten teillä meni ne bileet? Ihan päin vittua. Mitä siellä kävi, kun me lähdettiin? Päädyin juttelemaan humalassa Valtterille. Juu. Mä vaikutin siltä, että mä haluaisin sen takaisin, mutta mä en todellakaan halua.
Vitun male validation tai jotain. Mä niin vihaan kullieläimiä. Hiro, sä oot out of pocket. Anna mennä! Hei, älkää kuunnelko! Moi, mä vaan halusin laittaa viestiä, että mulla oli sunkaan superkivaa ja kaikkea. Ja mä oon pahoillani, jos mä olin jotenkin outo tai jotain, mut mä vaan vähän jotenkin hämmennyin siitä koko fyysiysasiasta. Ja mä en siis halua, että tää kuulostaa kyseenalaistavalta, koska sitä tää ei oo. Mut siis mä halusin vaan sanoa, että mulle ehkä kaikki semmonen on tosi tärkeet, että mä en tiedä mitä ajatella, koska mä oon edelleenkin tosi ihastunut sun ja silleen. Kiitos kun tulit sanoa sun ajatuksista suoraan. Ja olisi silti kiva nähdä freeneinä, koska mullakin oli superhauskaa. Mä oon niin kypsä. Me ei mitään juhlii tätä. Ja juhlii niinku meitä. Vittu, me ollaan parhaita oikeesti. Tämä. Mä rakastan teitä. Sama. Te ootte parasta paskaa ikinä. Kursukemut. Mennäänkö? Jaksaaks tänään? Let's go! No, en mä kyllä tota haluu. Legit. Mulla on hirveä stalkkereita. Jätetään lemmen pari rauhaa. Mä oon iloinen, että Valtteri ei oo täällä. Huitai silleen mitä väliä? Totta. Mä tein sit ihan liian ison asian mun päässä. Moi kaikki! Hei, haluaisit sä jutella munkaan? En mä tiedä. Miksei? Missä haluat puhua? No kaikesta. Mä en tiedä. Mä en tiedä, jaksanko kuunnella sua just nyt. Musta olisi hyvä, että me puhuttais. Jos on niinku yhtään mitään, mitä mä voin tehdä, niin please sano, koska mä en halua menettää tätä tai sua. Ei mua edes loukannut se koko asia niin paljon, vaan ehkä enemmän se, että me ei oltu puhuttu siitä ja sä vaan oletit, että se olisi ok. Mä tajuun. Mut mä haluan, että sä niinku tiedät, että mä haluan sut niinku vaan sut, enkä edes mitään polyamoria. En mä halua viedä sut mitään vaihtoehtoja Ei pois. usko. Onks tää okei? Mä haluan niinku vaan sut. En mä tiedä, haluanko mä olla sunkaan. Mä tajuun. Käykö siis mä saan aikaa, koska nyt mä vaan haluaisin nauttia elämästä ilman mitään draamaa. No joo. Eikö sä niinku halua enää hengaa vai? No, en mä tiedä rehellisesti. En mä tiedä, tykkäänkö sut niin paljon, mitä mä oikeesti aluksi kelasin. Mitä vittua? Näistä meidän keskusteluista ei tule yhtään mitään, kun sä et osaa yhtään jotenkin ymmärtää mua. En mäkään jaksa käyttää mun energiaa ihmisen, joka on noin vitun raskas.
Mua pelottaa, että noi 2 eroa, kun selkeästi Iira tykkää Noorasta, vaikka se on ollut vähän ääs. Mutta ne kyllä sopii yhteen. Vittu kun mä en saa Valtsua pois mun mielestä. Mut kun mä vaan pystyn, mä yritän, mut mä en vaan saa sitä pois mun päästä. Moi. Mitä vittua? Lähetäänkö vittua täältä? Liejusta vailla määränpäätä, turhaa on pyrkiä pois. Laiskuus kovoittaa, ei pois se minusta. Aamu koittaa jälleen, jossain muualla. Liejus ei hätä, olet pois se musta. Saaneltu on kohtalo. Aamu se säässä, minkä pidon aikaisen. Jonain päivänä saavut asemalle, tuo tuliaisia. Minä teen meille laivan ilosta. Ja me seilaamme ohi niiden talojen, joissa asuu kummituksia. Nyt joudun itse asumaan tässä kirotussa, haisevassa talopahasessa. Muistellen viime kesän iltoja, poltettuja siltoja ja kauneuttaan. Lakaisen portaat, seinät, kaapin, kulmasohvan, tuolin, jakkaran ja toisen kiinni. Ja sitten minä istun ikkunalaudalla, mietiskelen pääni 6. kertaa punkikysymystä, joka huutaa suurta kaipuuta. Missä paratiisi? Kello on 5, eikä bussi saavu. Missä soi biisi? Se paratiisin tunnussävelmä. Täällä on soittimet rikki ja pianisti on ympäripäissään. Taas eikö odottamaan hymysi valoa, vaan jälleen todistamaan suurta tulipaloa. Jonain päivänä toisillemme kerromme vitsejä.